kaikki alkaa olla valmista tähän kauteen. Ja kun kerran sieltä Redarmi pyytää, niin muut tottelevat ja koko halli seisoo tällä hetkellä. Koko halli, se kunnioittaa tätä ja se kunnioittaa myös Redarmin edes mennyttä menehtynyttä rumpalia. Siellä on ainoastaan rumpu paikallaan, sinne on viety kukkia ja siinä on iso tyhjä aukko tuolla Redarmin keskellä. Tästä lähtee kausi 2015-2016, hyvät ystävät, tervetuloa mukaan. Sport voittaa ensimmäisen aloituksen. Hyökkäysalueelle Talberg, Karvinen. Vahvaa käy, vahvaa vääntöä ja kiekko hallille ja Laakso heittää ranteella yläpesään. Sieltä Sport 4 kaivaa kiekon kulmauksesta. Karvinen pelaa viivaana Laakso ja siellä rakennetaan valtava maski Tarkin eteen. Tarkki ei näe yhtään mistä kiekko tuli. Jypin toimesta linjat kyllä melko hyvin peitossa. Salmio ja hyvä kääntö. Veto lähtee ja näin tulee Jyp tasoihin. Ja oliko näin, että sieltä Hotakainen pääsee laukomaan. Valtteri Hotakainen laukoo ja Järvinen ehkä hieman helposti nyt päästää kiekon sisään. Mutta yhtä kaikki lukemat 1-1. Lopulta sitten mikä maailman luokkaa ollutkaan Kokkala. Ja Kokkala lataa itse ja siitä tulee hyvä veto. Siinä katselin, että Luomalle tuli kyllä todella hyvä paikka ja rauhassa sai ladata, mutta hieman epäonnistui tuo Luoman kutin ja lähtee nyt itse leikkaamaan tuonne maalille pelakiekkoon Bertrandille. Peltola, Bertrand, se tulee väärälle puolelle. Peltola muutama sekunti, nyt on Jyp täysin lukuinen. Dirty Boys tulee kentälle, kun Bertrand lataa ja kiekko pomppii verkkoon. Ja Kupari Saari räjähtää tästä, kun yksi sen suosikki pelaajista, ranskalainen Charles Bertrand, vie Sportin ylivoimainen jälkitilanteesta 2-1. Johtoon. Kemiläinen kurvaa maalin taakse, mutta rajua karvausta tekee Immonen. Koivisto ja Bertrandin illan kakkososuma räjäyttää jälleen kerran Kuparisaaren. Nyt oli loistavaa karvausta tältä kentältä. Kiekko riistettiin ja sen jälkeen Bertrand tekee sen mitä osaa. Kyllä, niin sanotusti telkkäpönttöön. Kalteva, hieman hätäinen ohjaus Tuppuraiselle. Sport pääsee siihen väliin. Tuppurainen kuitenkin vaihtaa hyvin puolta. Sieltä lähtee veto ja se on maalissa. Valtteri Kemiläinen kaventaa otteluun 2-3. Ja se oli nyt Jypin kannalta, kun puhuttiin 4-5 minuuttia. Se maali pitää tulla. Sieltä se tulee ja se on tärkeä maali. Lukemat nyt 3-2. Käsittämätön hurmio päällä tällä hetkellä, kun Vänttinen taistelee keskialueella ja kovaa vääntöä Luoman kanssa. Sitten Kemiläinen viimeinen veto ja näin soi summeri Kuparisaaressa. Kotijoukkue Vaasan Sport ottaa kuin ottaakin.